Joo, eka kerta tuli tämmöisellä vuodenvaihteessa hankitulla leikkurilla leikattua täällä Tampereen keskusta-alueella. Kyllä tässä toimii, mutta vähän oli pliukas tää, kun on ollut vähän sateista tässä. Ilmeisesti yön aikana edellispäivänä sen verran, että sai varoa, ettei vetänyt turvalleen. Aina liukkaat rinteet on oma haasteensa. Näitä ruusupuskia nyt ei ole sovittu leikattavaksi, niin vedettiin heinikot täältä alueelta, mitä tuonne on sitten portaille asti ja näin poispäin. Ollaan yhteydessä pihapuutarhuri, pensasaitojen leikkaaja, puunkaata ja tilaukset Tampere-Pirkanmaa talousalueella talonmiespalvelu@gmail.com ja vähän tuli roskia turpaan, kun en pitänyt silmikkoa erikseen, vaan oli vaan silmälasit ja kuulokkeet, kun on tämmönen sähköleikkuri, joka ei turhia ääniä pitänyt. Uittokaluste Nekalasta tämmöisiä laitteita. Ollaan yhteydessä. Se on moro kaunista kesää, varmaan nyt jo 16 astetta lämpötila, kello 10 pintaan.